No niin, tervetuloa Hontta Strokingin editointin nurkkaukseen. No, ei tämä nurkkaansa ei näe tuota. Nyt tässä videolla, kun tämä tehdään tällä näyttötallenteella. Minä lupasin tehdä jonkunnäköistä editointivideoa, joo. Ja heti alkuun varoituksen sanana, niin en ole mikään spesialisti editoija, että itse olen aloittanut nollasta koko editointihomman tieten, niin kun kerran alkuun pystymme tästä tähän YouTube-hommaan, niin sehän oli tämähän oli opeteltava tämäkin, niin en mitään hienouksia ala näyttämään, enkä liiemmin osaakaan ihan kaikkea, siellähän on kaikkea pystyy häivityksiä tekemään ja zoomauksia kesken kuvaa, niin niihin en ole vielä niin perehtynyt. Osaan, mutta en ole perehtynyt niin paljon, että alan tässä neuvomaan niitä. Mutta minä nyt näytän sillä, miten tämä tehdään tämä editointi sillä, että saat tehtyä videon. Siitähän se, kun käytte katsoa niitä minun ensimmäisiä videoita, niin ne on aika alakeellisia. Eikä ne ole kyllä nyttenkään mitään häävejä, mutta siihen nähden, mitä silloin alkuun oli, niin aika paljon on itsellä omasta mielestä kyllä kehitystä tullut. Minä näytän nyt muutamia juttuja tässä. Niin. Mulla itsellä on tämmöinen kuin Wondersare Filmora, missä se näkyy tuo nimi parhaat. Miten minä saan hiirellä sitä kiinni, että se näkyy. Wondersare Filmora 13. Muistaakseni tuo 13 on nyt tuo pääpäivitys, jos en väärin muista. No, sille sama. Ja tämä on maksettu. Eli minä olen ostanut tämän kuukausimaksua vastaan tieten, niin joskus mä oon puhunutkin videolla, olisiko joku 750 ruunua ollut 3 kuukautta, kun se oli, jotta tämmöistä tyyliä oli se hinta. Eli joku alle 70 oli 3 kuukautta. Ja nämähän on tietenkin kaikki nämä, mitä tässä näytän, niin nämä on maksullisia. No yksi on se musiikkihomma, ei ole maksullinen, mutta minä selvitän sitten, mutta vähän niin tästä hintapolitiikasta, ennen kuin menette tilaamaan näitä, niin yrittäkää touhuta noita videoita niin aluksi maksuttomilla editointiohjelmilla, eli semmoinen kuin se oli täällä jo valmiin. Microsoft Clipsampi on se ilmainen. Sillä pystyy tekemään ilmaiseksi esimerkiksi tuolla. Pystyy tekemään tuolla Wondersare Filmorallakin. Mutta näissä on sitten aika suppeat on sitten kaikki ne lisätoiminnot. Minä yritän muistaa se levittää tuossa sitten niitä, tai missä vaiheessa se, tai missä se rajoittuu se maksullisen ja maksuttoman tuon editorin käyttöön. Niin. No täällä mulla nyt on täällä valmiina auki. Tuosta napsastaa auki. Eli tämä on niin kuin nyt tämä työpöytä tällä Wondersare Filmoralla. Ja täällä on sitten aika pitkälle valikoissa on samat toiminnot löytyy, kuin mitä täältä paneelista kauttaaltaan niin aina tarvittaessa. En mene nuihin. Nämä samathan löytyy joka pirun ohjelmasta, että aukaset, niin ne on nuo tuolla. Mutta itse nämä käyttönappulat, mitä tässä on niin tässä työpöydällä, niin mullahan on media tässä nyt auki. Eli tämä on semmoinen näkymä, mihin kerätään sitten niitä mitä on siirretty kameralta tietokoneelle kuvia, videoita, niin on tämä mediavalikko on semmoinen. Eli tämä on semmoinen valikko, mihin kaikki
äänet, videot ja kuvat kerääntyy, eli sinä täältä sitten siirtelet niitä tänne aikajanalle, mikä on täällä alhaalla sitten. No minä sitten noita nappuloita käyn tuossa pikkuhiljaa läpi sitä mukaan, kun tässä editoin. Eli minähän niin ensimmäisenä teen tässä editointihommassa sen, että importtaa. No näistä ei kannata välittää sitten näistä. Nämä on sillä pikakirjoituksella ja, että, ja minä itse tiedän, mikä on videon nimi ja mitä siinä on tapahtunut. Nämä on vaan sillä äkkiä kirjoitettu, niistä ei kannata välittää. Mutta mullahan missähän mulla oli tuolta kamerasta siirretty, tuossa on kamerasta siirrettyjä pätkiä. En muistais mitään, nämä on minkähän nämä on päivä, 17 päivä pätkiä. Tuossa on 3,5 gigaa tauvoa, 16 minuuttia on tuo kesto tällä videolla, niin sen valihen, tai sitten haluaa useamman valita, niin kontrollia painaa, niin hän pystyy tästä klikkaamaan, niin ne vaihtuu siniseksi. Tämähän toimii samalla lailla ihan kaikkialla Windowsissa. Ei pelkästään tässä editointiohjelmassa, niin tämähän varmaan nyt kaikki tietää, mutta kontrollia kopiat pohjassa, niin hän pystyt monta valittamaan. Ja sitten napsautat vaihin kontrolli ylös ja napsautat täällä, niin se vapauttaa nuo valita. Elikkä noin yksi valitaan noin. Eli jos nyt ilman kontrollia naputa, niin se vaihtaa vain näin. Ja nyt on kontrolli pohjassa, niin se valitteen on kaikki tuosta. Ja sitten siirrytään tuonne avainnappi, niin se hyppää tänne tuonne mediavalikkoon. Mutta otetaan nyt yksi video kuitenkin tuosta ensiksi. No se hyppää tänne. Sitä ei ole pakko heti ensimmäisenä vettä tänne leikepöydälle, tai tänne mikä aikajana tämä on nimeltään Timeline, niin tätä pystyt esikatselemaan. Napsata tuosta. Se alkaa tuossa näkymään. Tämä on se, tämä taitaa olla se letkunvaihtohomma. Joupa se jou. Niin, minä otan tuosta äänet pois, niin ei sekoitettu. Niin, tässä pystyt kahtomaan, että mitä tällä pätkällä on. Niin siinä vaan itselläkin pallautuu mieleen, että hetki, niin tässä oli. Minä tässä sanoin jotta, että mulla pitää tuohon aikajanalle sitten lisätä jotta tekstiä tai kuvaa tai ihan mitä vain lisätietona tekstinä vaikka tähän alareunaan. Mutta katsotaan niitä myöhemmin sitten. Niin tämähän saa pitää tämän videopätkän, niin tämä ei haittaa, vaikka se tuossa pyörii, niin se joko tuosta plussasta painamalla tai sitten ihan näin vetämällä tänne. Saat aikajanalle sen. Se ei tässä mene kuin kahdelle riville. Tässä on kaksi eri videoaikajannaa on olemassa tässä. Se ei anna muualle edes mennä se. Muut on sitten äänelle ja noille kuville ja teksteille. No se on nyt täällä aikajanalla tämä video. Täällähän on kursori sitten, tai tämä aikajana, tämä, miksi tätä nyt sanotaan. Täältä pystyy sitten säätämään tämä, että näetkö nämä lyhyenä. Eli tässä pystyt karkeasti hyppimään. Ja sitten täältä saat ihan, kuihan täällä näkyy sitten aika 4.17. Eli tämä menee 40 välleenkin tämä menee tämä. Yksi viiva, eli se alkaa juoksemaan vaan jumalatonta vauhtia tuossa tuo kursor. Ja sitten kun täältä kun vejät tieten, niin se hiastuu. Ja sen tarkempihan sulla on lisällä tekstejä sun muita, mitä isompana tämä on tämä aikajana tässä. No, mutta kuitenkin. Niin, tässä kun nyt on tämä alaku, niin tähän alakuhan pitää laittaa. Eli tullaan mustasta tai sitten ihan mistä vain. Ja sitten äänihän pitää olla sillä, että se alkaa. No riippuu tietenkin minkälainen video se on. Että lähteekö se hiljaisesta ja kovenneesta normaali ääni. Eli tämä on nyt aktiivisena. Tässä on valakonen kehä tässä aikajanassa täällä. Niin tämä on nyt aktiivisena. Eli se kaikki valinnat mitä minä teen, niin se koskee nyt tätä aikajannaa.
Niin, minä pystyn tekemään fade inin, eli se on niinku voimistuu se ääni sisäänpäin. Eli kun se tarttaa tämän video, niin se alkaa äänittämään ja sitten tulee normaali ääneksi, niin pystyn täältä muuttamaan sen tällä pikkusella, annan mä vähän tuota kauemmaksi tuota. Tällä pikkusella mötikällä näin, se näyttää se aikaa, kuin pitkään se on niinku hiljaa. Eli nyt se alkaa niinku nollasta ja kovenee se ääni. Minäpä vaan tuosta mikin, ei koko juttujen päälle. Joupa se jou. Ehkä vähän huono tuo, kun siinä ei ala heti sitä puhetta. Katkaistaanpa tuosta, eli tässä on niinku, tuossa alkaa puhe, täällä näkyy niinku ääni. Eli mitä mikki tallentaa. Niin on täällä alempana tämä vuoristo. Minä katkaisen tuosta tuon. Ja tämän pystyn poistamaan hiirtä klikkaa oikealla napilla. Niin täällä on sitten delete tai ripple delete. Delete, kun painat, niin se tältä väliltä jos poistaa, niin se jättää niin kuin tyhjän väliin siihen. Mutta tuota ripple delete, kun painaa, niin se yhdistää aina sitten. Eli se ottaa sen pätkän pois, minkä sä haluat leikata, niin se nykäisee sieltä välistä ja se yhdistää. No. Nämä aikajanaa pätkät. Eli nyt kuunnellaan vaan. Nyt ei ole kato mitta, kun minä leikkasin, niin se on taas nollilla täällä. Niin kuunnelkaapa tämä ääni nyt. Joupa se jou. Noi oli... ettei ole mitään tehnyt. Nyt täältä siirrän 2 sekuntia eteenpäin tuota... fade ini. Joupa se jou. Eli tuolla tehdään se alaku, eli että se ei heti ala täysillä huutamaan tuo video. Ja sitten se musta pätkä, niin sen pystyt tekemään sen kahdella eri tavalla. Tämä voi tehdä monella eri tavalla varmaan, mutta minä teen itse kahdella tavalla, niin pystyn sen tekemään meidän täältä videoon. Ja tuolta animaation. Niin täällä tulee näitä eri vaihtoehtoja. Tämä on sitten semmoinen, mikä tulee ihan mustasta. Mustasta kirkastuu, eli veijän tämän tänne aikajanalle, paa vähän kauemmas, tulee 2 näitä palloa tuonne. Tämä on alaku ja tuo on loppu. Tuo veijän tuonne. Tässä on vähän paskasysteemis, että kun tässä ei näy sekunteja. Mutta minä olen yleensä on tehnyt sen, että minä olen pannut tämän ensin ja sitten on tuolla ääninapilla. No pystyy se tuoltakin kahtamaan, mutta tuota, helpommin se tuosta sihata, kun on vierekkäin, niin ne nyt niin kuin samaan aikaan ääni on täysillä ja kuva tulee täysillä. Eli nyt on niin kuin 0 sekuntia on taulussa tuolla. Niin minä laitan päälle, niin se nyt mustasta kirkastuu tämä kuva. Nämä on tietenkin nämä minun sanavalinnat on semmoisia, että ei mitään huippueditori sanavarastoa on, mutta yritän saada se levitettyä sillä, että jotenkin ymmärtää tästä. Katsotaanpa nyt. Joupa se jou. Eli se nyt mustasta lähti ja muuttui sitten kahden pilkkuun, mikä sen 0,8 sekunnin kohdalla, niin normaaliksi. Nämä saamme pois tästä, niin napsauttaa hiiren oikeata nappia, delete keyframe, se poistaa vain tuon yhden. Ja tuolla on se toinen. Se poistetaan. Ja toinen mahdollisuus on sitten tehdä täältä niin transitionilla. Näilläkin pystyy tekemään. Tai katsotaan tämä. Niin täältä pystyt näitä laittamaan muitakin. Täällä niin kuin sanotaan fade in, eli tällä aloitetaan, ja fade out, niin tällä lopetetaan video. Mutta katsotaan niistä ajan myötä. Niin ne on sitten sanottu tuota, niin kuin tuossakin vortex in, eli tämä pyöräyttää sisään tämän videon, kun se pannaan tuonne. Joupa se jou. Noin. Siitä poistetaan. No, nyt se sattuu. Tai sitten vaikka tuo tuonne. Eli se vasemmalle pyyhkäisee tuota kuvaa. Joupa se jou.
tälleen tehdään näitä alakuja. Noilla, mitä on tuolla no animaatiot. Sitten näillähän pystyt kannassa tekemään näitä lisäilemään täältä näitä transitioita. Nämä on sitten tämmöisiä paljakkeja, eli se tulee sinne alas tuommoinen musta tuonne aikajanalle. Näitä pystyt venyttämään kuin pitkäksi itse haluat. Pannaan tuohon, missä se olikin. Niin se nyt pyyhkäisee, eli tämä video alkaa nyt sillä niin kuin sivua käännettäisiin. Joupa se jou. Ja sieltä taas delete. Ja sitten, no tuossa on push left. Sitten täällä on ihan tämmönen normaali mustalla alkava pätkä. Joupa se jou. Delete, tai sitten välähys. Joupa se jou. Tälleen saadaan tämä alaku. Jos kävis kiilaamassa tuota henukkikuormen ja... Ja sitten tuota... Jäi. Ja spacella pystyy käynnistämään ja toppaamaan tuon vilimiin. Se oli muistaakseni sillä klipsampillakin sama homma. No seuraavaksi sitten kun... Tai minä teen nämä viimeisenä nämä, mutta minä aloin nyt tekemään... Minä yleensä vaan niin leikkaan ensimmäisenä. Eli nyt aletaan niin pätkimään tätä videoa. Niin... Tässä nyt ollaan ajeltu, tai ajellaan. No. Eikö se ota nyt se kiinni? Nyt se otti. Nyt sitten ajellaan. Ja sitten jos ei haluta... Halutaan vaikka niin nopeutta kääntöpaikalle mennä. Pannaan vaikka tuu. Siitä katkaistaan vilimi. Sitten pannaan vähän... kauemmas tuota... Aika jannata nähdä enempi. Täällä pystyy myös laittamaan tuosta päälle, eli tuo kun napsautetaan noin, niin se näyttää tässä nyt, kun minä tuli tuon valkoinen viiva tuohon. Niin minä näen nyt, kun tässä näin juoksutan tätä hiirtä. Niin näen mihin kohtaan pystyy, tällä ei muistaakseni pystyy, eikö pystyy se hyppäättämään. Niin, eli nyt tuun kääntöpaikalle, niin katkaisen tästä kohtaa tämän. Pätkän, kun minä olen tullut tuohon kääntöpaikan reunalle. Niin menen nyt tähän väliin, niin se nyt aktivoi valkoisella kehyksellä tämä, eli tämä on nyt aktiivinen vain tämä väli. Näille muille ei tapahdu mitään täällä, kun minä tein näitä muutoksia nyt. Eli nyt tämä on niin aktiivisena. Menen sitten tänne oikeaan yläreunan, speedi on täällä. Täältä saapi joko nopeutettua, tai hidastettua. Eli jos tästä vasemmalle vejän, niin se hittaammaksi menee. Eli ykkönen on se oletus, eli normaali nopeus. Ja siitä kun vejän tänne vasemmalle, niin se hiastuu tuo pätkä. Mutta kun minä vejän tästä nyt tänne oikealle, niin se on nyt 6-kertainen nopeus on videolla. Mutta tuo on niin lyhyt pätkä, tuossahan ei ole kuin mitä tuossa, minuutti on. Niin pannaan se 3-kertaisella noppailla. Niin se hyppää sitten tänne ja siihen tulee oranssi merkki, että se on, ja siinä lukee fast 3 kertaa tuolla yläreunassa. Minä en ole näihin, no riippuu minkälainen kuva on, mutta en monestikaan ole tarvinnut näihin laittaa mitta transitio, eli sitä, että siirryn kuvasta toiseen, tai tilanteesta toiseen. Tämä menee sillä jotenkin mukavasti, kun hittaasti ajetaan, niin se lähtee yhtäkkiä menemään eteenpäin. Mä voin isommaksi tuon ruutun nyt. No äänet päällä. Ja nyt tuu siihen kääntöpaikalle, niin se normalisoituu. Kumipäähän nää ajaa. Noin. Ja nämä saa pistää hiljaiseksi, eli tuo on valkoisena tuosta, niin täältä vaan muuten kaivaa, niin nyt tässä ei kuulu mitään ääniä tuossa
tuolla noppaitetulla pätkällä, katsotaan vaan uudestaan. Ja nyt tullaan sinne. Ja nyt pallaa tuo ääni. Kun... Mutta tähän tehdäänpä nyt tähän, sitten kun, jos oletetaan, että ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Eli nyt ollaan aikajana alussa ollaan tuossa. Eli missä se alkaa se nopeutus tuosta. Eli vähän aikaa ollaan ajettu, niin laitetaan tähän selitys. Jotta pannaan tuosta quick teksti, se hyppää tänne sitten tämmönen palakki. Text here. Napsasta se tulee keskelle, niin se tänne tulee sitten sarake minne kirjoitella. Kirjoitellaan vaikka, että onko mulla... Että mennäänpä nopeammin pinolle. Ja täällä on pystyt fonttia muuttamaan. Tämä näyttää, täällä kun liikutat vain hiirtä näiden fonttikokojen päällä, niin siitä semmoinen sopivan kokoinen fontti. Tuo on varmaan kuin 40, aika hyvä. Ja täällä on sitten erilaisia näitä korostuksia. Täällä pystyt kaikkea kursioimaan sitten kallistuksia sitten alleviivaamaan. Pitikö se olla tuosta tuo? Nyt se taittaa tulla se alla. Eikö miksi se? No, kuitenkin. Näitä kun nyt pystyy tästä valittamaan, mutta minä en ole varmaan ikinä käyttänyt. Mutta tästä niin pystyt napsuttelemaan, kahtelemaan, minkälaiset on mieleesi. Tämä on mulla ollut viimeisin, mitä on käyttänyt, niin tuo. Täällä on vaikka kuin mahdotonko tällä vejat, niin on näitä tyylejä. Pannaan tuo, mikä siinä on aina ennen ollut. Niin näihin teksteihin pystyt tämähän nyt niin lävähtää kerralla tuohon tauluun. Ja tuli se tuohon tuo sininen tuo viivanekki tuohon alle. Nyt se otti pois. Niin sehän tulee nyt kerralla tuo teksti tuohon ruutuun. Niin tähänkin pystyt tekemään sen animaatiomuutoksen. Eli mennään tuonne. Niin tänne pystyt sitten täällä valmiiksi näitä. Eli tuolla lukee in, eli miten se tulee tuo teksti tuohon ruutuun. Pannaan tuo vaikka, että ne lentää. Se näyttää tässä esimerkin nytten. Ja tässä pystyt nopeuden säätämättä, kuin nopeasti se tulee. Mutta tämähän ei ole täällä montaa sekuntia kestä, ja se on nyt 5 sekuntia on tuon. Niin pannaan vähän nopeammaksi sitä. Kesto. Ja sitten täällä on out. Eli millä se lähtee pois. Pannaan vaikka tuosta, että se pyyhkäisee sivuun ne tekstit. Ja katsotaan, minkä näköinen se nyt on. Noin. Ja nyt kun se on hiastettu kohtaus, nopeutettu kohtaus, missä ei kehtä ääniä pitää, kun se on sitä oravan puhetta, sitä blablabla. Niin mikä siihen parempaan kuin musiikki? Mennään audiokirjastoon, eli minä olen näyttämässä, mistä näitä musiikkeja saa. Eli täällä on mulla semmoinen kuin ncs.io kautta music search, mikä tämä on tämä. Tämä on niin kokonaan ilmainen, täältä pystyt näitä lattelemaan. Tämä on se, mistä minä puhuin siinä videolla, että pitää sitten muistaa mainita esittäjän nimi, eli täällähän lukee. When using this track, you must copy and paste the text below to your video description. Eli sulla pitää tämä panna niin videon kuvauksen, tämä linkki. Eli tuossa on valmiiksi ihan pystyt klikkaamaan, niin se kopioi tuon teksti. Täältä pystyy, eli tämä on niin ilman. Täältä saat ilmaiseksi, ei tarvitse lisenssejä ostaa eikä mitään, ja ne menee YouTuben tarkistuksessa myös läpi nämä. Mulla on muutamia biisejä on täällä.
Mutta sitten mulla Epidemic Soundi on itellä. Tämä on suuta kuiva. Täällähän on sitten, mitä mieleen tulee, pystyt tältä tuota vanhan music. Genrejä on, minkälaisia moodeja, onko hauskaa, haaveileva, epiikkinen, mikä se tuo, euforinen, joku robotti ääni. Rauhoittavaa ääntä, mysteeriääntä, surullista ääntä. Teemoja on erilaisia. Pannaan täältä nyt, jotta... onko meillä tälleen hakenut, jotta näkyy täällä tuota. Pannaan täällä joku trukkingi. Trukkingi, niin täältä pystyt kuuntelemaan sitä. Mikä kuulostaa hyvältä. Ja sitten kun se löytyy se hyvä, niin sieltä vaan nuoli alas ja kahta täältä pystyt valihtemaan melodia, instrumentti, vaan full mixi, eli ottaako se koko biisin ja MP3. Ja tuossa on full trackia tai sitä segmentti, eli pystyt valihtemaan pikkupätkän tältä väliltä. Vaan tuohan nyt oli, mitä se oli kesto siinä. Nepä pois sitä. Se on tasan 10 sekuntia. Eli se on 15-17 sekuntia. Otetaanpa siihen vaikka 17 sekunnin pätkä tuosta. Tuossa alla näkyy kesto. Niin tuosta pannaan downloadti. Ja muistaakseni mulla menee, mulla on täällä nämä kannattaa sitten nämä kansiot laittaa semmoiset, että tiedät itse kanssa, missä on mitään. Tuolla on YouTube-musiikki. Niin pannaan tuohon vaikka, että... No. Mikä se oli? 18 sekunnin. Pannaan testi sille nimeksi. No nyt on musiikki haettu tänne tietokoneelle. Sehän pitää siirtää sitten tänne. Editointipäivällä, niin mennään audiovalikkoon, main musiikki, niin tänne tulee importti sitten. Elikkä audio, se muistaakseni on se tuossa valikossa tai että alun pitää olla, niin main, elikkä tuo on niin minun, täällä näkyy sitten tämä omia, mitä on valikoina, niin kun mennään main musiikki, niin tulee tänne tämä importti sitten. Importti, import media files. Niin sehän no sinähän pystyt tässä hakemaan vaikka minun käsityksen mukaan, pitäisikö se tässä pystyä hakemaan. Ei kun ei se haettiin niinkään tässä kun luullahan. No tässä nyt ei tarvitse hakea. Sehän tulipa komiasti kirjoitettua tuon. No täällähän tämä on tämä biisi, mikä äsken käytiin hakemassa. Avaa. Niin se hyppää sitten tänne. No, tuossa. My Musicin, niin hyppää tänne valikkoon tämä. Ja sitten kun me käytetään tämä täältä tämä biisi. Noin. Se on nyt siellä aikajanalla, eli se alkaa nyt siitä, kun nopeutus alkaa. Niin se hyppää silloin myös tänne median valikkoon. Eli mitä käytät kuvia, videoita ja musiikkia, niin ne tulee tähän median valikkoon näkyville. Eli nyt siinä on... Musiikki. Noin. Mutta se on nyt, se alkaa niin kuin täysillä tuo musiikkikuuluma. Niin napsastaan se, että se on valkoisena taas tämän kehys, tämän musiikin, musiikki tämän aikajanan tuota, kehys on valkoisena. Niin sitten päästään tänne sitten, taas tänne oikeaan reunaan, missä on nämä säätönamiikat. Niin täällähän on, pystyt täällä noppaavat laittamaan sen musiikille ja muuta, mutta tuossa niin audio ja basicki. Valikko. Niin täältä ihan fade in. Pannaan siitä 1,5 sekuntia ja sitten fade outtia niin samaan verran. Elikkä se nyt pehmentää sitä musiikin tulemista tähän videoon ja sen loppumista kuunnella. Yhden tukkikuorman ja...
oli pikkusen liian lyhyt tuo aloitus. Pannaan vähän pitemmälle. Pannaan 3 sekuntia. Se ei heti niin kuin räjää korville sieltä, että se tulee pikkuhiljaa ja pannaan saman verran tuota lopetusta. Tää kuunnella tuo lopetus ilman. Ensin. Tumipäähän nää ajaa. Onko vähän töykeän kuulonut tuo? Pannaan täältä nyt se kamaa. Tumipäähän nää ajaa. Näin. Ja pikkusen musiikkia aina seuraavan videon päälle. Niin se tulee joten minusta ainakin tulee se pehmeämpi siitä äänestä, kun se muuttuu siihen normaali ääneen. Tumipäähän nää ajaa. Noin. Ja tässä on voi nyt tähän mennessä, mitä ollaan tehty, niin kahtoo niin esikatselun. Pannaan video alkuun ja koko näytölle ja spacellä käänti. Kävis kiilaamassa tuota yhden tukkikuorman ja... Tumipäähän nää ajaa. Semmonen on tähän asti tämä video. Ja tälleen tehdään niin läpi koko videon, eli eihän sulla, jos sinä muistat mitä sinä olet milläkin videolla puhunut, niin sulla ei tarvitse suunnilleen kahtoa, että niin sulla pallautuu se hetki mieleen, että ja tuossa mulla on semmoinen homma, että siihen pitää lisätä jotta. Olisiko tällä semmoista... Mennäänpä tsiika. Olisiko tällä semmoista kohtaa, mihin... Tarvii enää mitään lisää. Eikö meni se ole tässä semmoista. No, mutta koit... Oho, tippu mikrofoni. Eikö tuo kaiutin latti? Niin. Mikään mulla seuraavaksi oli. Niin, tuolleen tehdään niin läpi videon se editointi. Ja sitten mennään... Loppuun. Tai niin, jos halutaan lisätä tähän videota, pannaan se vielä. Tai ei tarvitse oikeastaan tehdä sitäkään, kun pannaan tuota, eli nämä kuvamuutokset, eli katsotaan mun semmoinen hyvä kohta täältä. No, miksi se otat tuosta kiinni? No, nyt. No, vaikka tuosta pakki. Eli jos ei tuota. Silviis! Halutaan jättää joku pätkä pois. Eli haluan vaan näyttää tuon, kun lyhyen tuon luukku kiinni. Noin, siihen katkaistu. Pikkusen otetaan takaisinpäin. Tämä menee aika pienillä hyppäyksillä tuota eteenpäin. Pannaan tuosta poikki. Tästä väliltä sitten nämä pätkät pois, eli tuo ja tuo, kun minä pätkistä liikkaan. Niin tässä, kun tämä on nyt kolon näköinen, että otan tuon työkalupakin kätteen ja sitten se luukun kiinni lyömin, niin nehän tulee ihan niin kuin sormia napsauttamalla. Noin. Niin siihen saa vähän pehmennystä, kun pannaan täältä sitten vaikka tuo flässi oikein lyhyellä, tai tätä pystyt sitten lyhentämään. Se muuttuu ihan erinäköiseksi tämä video. Ei se tietenkään hyvä tuu nyt, mutta erinäköinen. Noin. Kun se, että siinä ei ole mitään. Otetaan pois, kokeile jollain muulla. Mennään tuosta tuon sivun pyyhkäs. Tässä on ollut aika hyviä aikoja. On suunnilleen ollut semmoinen... Jos vaan niin samassa tilanteessa halutaan hypätä vähän eri kohtaan ja halutaan joku laittaa väliin, niin semmoinen 20 on ehkä tuo sopiva aika. Noin.
Ja siihen ei tule liian pitkää. Kuinka pitkä se oli tämä alaku? Onko se 2 sekuntia, kun se kestää kaiken kaikkien tämä? Niin siinä menee koko juttu ohi. Se tulee niin älyttömän pitkä. Mutta kun se lyhentää sinne jonnekin 0,20 hujakoille, niin se on aika hyvä. Se tuli semmoinen mukavan nopea. Ja sitten otetaanpa tuo tuosta pois. Videon lopetus sitten. Sama homma kuin aloituksessa, eli fade outti. Eli lähdetään niinku ulos sitä videosta, niin pannaan siihen, että se hiljentää tuota ääntä tuolla lopussa. Noin. Ja sinne pystyy sitten samalla lailla laittamaan sen lopetuksen. Eli siitä, nyt kun se on leikattu, niin tuo klippi valaikoiseksi video, animaatio ja täältä tämä fade outti vaikka. Se vedetään tuohon ja venytetään erilleen noita kauemmista toisista. Se tulee se häivitys tuohon loppuun. Ja sitten kyllä sen näilläkin taitaa pystyä tekemään. En muista, onko kokeillut koskaan. Ei antanut. En tiedä miksi. Tai sitten zoom out. Noin. Ja tähän loppuu sitten niitä omia juttuja. Siihen pystyy tekemään itse sitten minkälaisia vain. Tai sitten titleksien kautta täältä, niin sehän pystyt täältä hakkeen vaikka lopputekstejä sun muita. Täällä on siis ihan järjetön määrä näitä. Mennään näitä valikoita läpi. Näitä on niinku vaikea sanoa, mitä täällä edes on kaikkia, kun en minä ole jaksanut kaikkia selata. Täällä on kaikkia 3D-hommia ja muita, niin tuossa on vaikka Game Over on valmiiksi, niin sen pystyt vetämään tuon. Näissä, missä tämä on tämä timantti täällä ylhäällä, tämmöinen vaaleanpunainen, niin ne on vaan maksullisella niinku palvelulla käytössä. Noin, siihen tuli Game Over. Niin nämä on sitten ihan varmaan editorikohtaisia, kun siis näitä on niin mahdollista, että ei näitä kehtaa alkaa edes selvittämään. Nämä löytyy, eli titleksestä löytyy kaikkia näitä lisätekstejä ja pystyt tekemään noita, ja osaa pystyy muuttamankin. Minä en tiedä, pystyykö tätä muuttamaan. Pystyy. Pystyt tänne kirjoittamaan vaikka tämä Hontas Trucking. Ja tietenkin, että tähän pystyt muuttamaan sitten tämän. Oho. Menikö se vähän liian isoksi? Ja siinä näkyy viivat sitten, milloin se on niinku keskellä. Nyt se on niinku joka suunnassa keskellä. Eli tuli tuo... Nyt on sivusuunnassa keskellä. Ja nyt on ylös alas suunnassa, niin keskellä kuvaa on tuo pätki. Meni sinnekin vähän väärin. Nyt se on ohki. Ja tämähän on, minä ajan näin. Nyt se hyppäsi tuolla. Niin tämähän on sitten vähän kolsu tämä, kun se, se jääpi tähän näkyviin, eli se ei häivy tuosta mihinkään. Niin. Jaa, tästä ei pysty laittamaan, kun se jääpi näkyy. Jaha. Tässä on sitten, pystyy kans täällä säätelemään tätä, että miten se näkyy.
että pystyy löysäämään näitä lukkoja, pystyy korkeuksia säätämään ja kuin levyvästi se näkyy se. Nythän on niin sivut vastakkain ja nyt on tavallaan niin sivut auki. Tällä pystyy näitä kaikkia, mutta en minä näitä ala nyt mennä niin sekaavaksi tämä selostus, mutta sitten mulla täällä on tietenkin näitä vakituisia, eikä titleksissä Mine ja Customi, niin täällä on justiinsa nämä, mikä on nyt viimeisillä videoilla ollut tuon loppuun. Ne on mulla kaikki tällä valmiina ja sitten alakuun suunnilleen 10 sekunnin kohdalle, niin on tuosta laittanut, no se on nyt sattuu tuohon, niin on laittanut tuon kanavan nimen. Ja sitten vähän sillä suunnilleen sopivasti, niin nyt on aika hyvä aika niin laittaa tuohon tuo arvonta. Nekin on valmiina, ne kannattaa tallentaa, siellä on. Katsotaan, onko sillä se, minkä minä loppuun, mutta se on tuosta kiinni, niin onko sillä se tallennus mahdollista. Ja näitähän pystyt näiden kestoa sitten venyttämään tieten. Nämä on muuten, että pystyt vaikka koko videolle vetämään, että se näkyy sitten. Imeksikki. Mikrofoni. Käyn katsomassa se, minkä minä teen tänne sen tämän. Niin täällä on oikeassa yläkulmassa on disketin kuva, eli pystyt tallentamaan tämä. Save as custom. Niin se tässä näin kysyy, että pannaanko sille nimi. Panna, että on taas trucking testi. Menikö se? Okei, okay, meni. Ok. Niin se hyppää sitten tänne. Eli se löytyy täältä customista, missä nämä oli nämä arvonta ja tämä kanava nimipanneri, miksi tätä nyt sanoo. Otetaan siltä pois, ettei ei jää kummittele. Sitten täällä löytyy siis lukee, siis äänissäkin löytyy. Täällä on siis aivan järkyttävät määrät, niin on kaikkia sound-efektejä tältä mitä vain. Vaikka vihellysääniä. Siis menisi ilta, jos näitä alettaisiin naputtelemaan. Niin joo, tämä, vielä tämä transitionin homma, niin nekin näkyy tässä esikatseluikkunassa näkymässä nämä. Kun täältä vaan napsuttelee, niin se näyttää, että minkälainen kuva siinä, tai minkälainen se on se muutos siinä kuvassa. Eli jos tuonne halutaan, no lähdepä pois sille. Mennään vaikka tuosta tuommoinen pikseli muutos siihen. Siis näitä on siis niin järjettömästi täällä, että loppuu niin järki. Ja sitten se blurraushomma, missä täällä on semmoinen kohta, että tuosta vähän nappeen, mikä teille. Minä en tiedä, en ole hoksunut kahta, onko tässä semmoista, että se seuraa, jotta jos jonkun naaman paat siihen, niin en ole ihan varma, onko semmoista, mutta siis blurraaminenkin, niin täällä on erilaisia vaihtoehtoja, niin tuosta vaikka tuo Surface Blurri laitat tuohon, niin se hyppää tänne aikajanalle tuohon noin, se tulee tuohon täpläksi. Tätä pystyt muuttamaan sitten tätä kokoa. Jos ei halua näyttää vaikka avaimia tuossa, niin pannaan se siihen. Ja kun sehän kuva liikkuu koko ajan, niin se on vaan hankala. Siksi ne välillä on vähän liian isojakin nuo blurraukset. Niin tämä kyllä periaatteessa ei ottaa. Se on niin pitkä se blurraus voimassa, kuin tuo loppuu tämä palakki. Eli tätä pystyt vetämään tänne, niin se jatkuu vain. Mutta se liikkuu tuossa tuo blurraus mukana. Tämä ei kyllä ole mitään virkaa enää. Minä en tiedä kyllä,
Minä en ole itse asiassa kaikkia näitä on niinku testannut sitä, mitä kaikkea täällä on. Näitähän näitä kuvaa sävyjä pystyt vaihtelemaan täällä. Näitä on minulta varmaan satoja täällä. Stickersejä on täällä, eli täältä pystyt kaikkea, vaikka YouTube-tekstiä, coming soon tai soon after tai 3 days later. Reanimaiset letkut kuitenkaan. Näitä pystyt tänne lisäilemään ihan niinkö haluat ja sitten itse asiassa käymme kahtoon, onko täällä se ei oo tuolla valikossa vissi, mistähän se löytyy. Näytyisikö ne pelkällä laterillä? A few moments later. Näytä justiis. 2000 years later. Pannaan tuonne. Sitten 2000 years later. Sitten vielä esimerkiksi nyt kun se kuuluu tuo minun puhe tuolla, niin minä pystyn sen puheen katkaisemaan sillä, että leikkaan tästä videopätkästä tuon puheen mittaisen ajan pois. Sitten vielä varmistetaan, että on tuossa noin. Niin se katkoo nyt täällä tämän. Napaan täältä tämän mutelle tämän kuvanauha. 2000 years later. Ja eikä tuonkaan tarvitse olla noin pitkä. Ees tuon muteen valikon, kun se voi olla tuossa tuon. No, meipä nyt siihen takaisin. Siitä katkaisen ja paan tuolta tuon muteen pois päältä. 2000 years later. Sitten vielä varmistetaan, että on R-pää, eli PSP. Nämä näitä on niinku ne, jotka ei. No siis nämä oppii, kun tekee. Tämä on just semmoista hommaa, että oppii, kun tekee vain. Koska kun, jos ei halua lähteä vuosiksi opiskelemaan, mitä ne on ne alat näihin hommiin. Niin. Nämä oppii kaikki, joka saapii tietokoneen päälle, vaan nämä ei niinkö mitään maailman lopun, kun noita ydinvoimalla työmaita on nämä editointihommat kuitenkaan. Aikaanhan se vie, mitä pidempi video, niin sen enempi se vie aikaa. Sitten kat varma, että onko sulla kaikki kohdallaan, suunnilleen kahtelet, jos sulla täällä on ekstroja, esimerkiksi tekstejä sun muita laitettu tähän yläriville, niin kahtelet, missä sulla on täällä yläriville niitä ekstra juttuja, että onko ne niinku oikealla kohdalla ennen, niin äkkiä semmoisia vilikasuja, että onko nämä täällä musiikit oikealla kohtaa. Täällä ja täällä näkyy blurraus, onkohan se vielä oikealla kohdalla, on näkyy. Mitä muuta on, muuta ei oo. Niin sitten se on niinku valmis tallennettavaksi. En ala sitä nyt oottelemaan, siinä ei nyt, no ei siinä kyllä hirveän pitkään mene aikaakaan, mutta tuota. Se pitää. Eli tämä on niinku renderöinti, eli se pakkaa tämän videon nytten siihen muotoon, että sen pystyy lattamaan YouTubeen. No tuolla on taas joku vanha nimi, mutta pannaan tuohon vaikka, että pannaan Honttas-testi vaikka nimeksi sille. Niin täällä on sitten, että minne se tallentaa, eli pannaan tuonne ladatut tiedostot, niin se on helpompi löytää sieltä. Kaikki on niinkö pitääkin MP4, formaatti on MP4, sitten on laatu, on matala, suositeltu, korkea, se muuttaa sitten täällä alalla. Eli mitä korkea, eli tämä on nyt niinkö 4K:lla taisi olla nuo videot, niin se tulee aika isona tiedostona nämä.
Joo, 4K on tuossa 3440 kertaa 1440. Ja tässä on sitä frame rate, eli kuinka monta ruutua per sekunti, niin sekin kasvattaa sitten tätä tiedoston kokoa. 25, 30 suunnilleen, kun on pitänyt sen. Niin ja joo, niitä katsoin niitä kansikuvia, eli YouTubessa kun on se, eli näkyy niitä videossa se kuva, eli thumbnail, en tiedä miten se sanotaan oikein, mutta pikkukuva, YouTuben pikkukuvaksi sanotaan suomen kielellä sitä, niin sen pystyt ottamaan mistä vain täältä, vaikka tuolta kohtaa, niin täällä on kameran kuvaa sitten, snapshot. Siitä napsautat, niin PNG-muoto pitää olla, kun teet niitä pikkukuvia. Ok, niin se tallentaa thumbnailiin sen mulle. No nyt minä en sillä tee mittaa tässä vaiheessa. No se näkyy täälläkin se kuva. Eli se on tuossa, nyt on tuossa se kuva, minkä minä äsken olin. Pystyy ottamaan mistä vaan kuva. Vaikka tuosta työkalupakista otetaan toinen kuva. Ok. Niin sekin tulee tuon. Ja ne tallentuu myös mulla tänne. Täällä on näitä muitakin, missä ne täällä on nämä. Mutta ne sitten myöhemmässä vaiheessa ne. Elikkä nyt se on niinku sitä vaille valmis. Thumbnailit on otettu. Katsottu tekstit, äänet, nuo on valmiina. Tai niinku oikeassa kohdassa. Loppu on ok. Export, elikkä se alkaa renderöimään. Täällä on kaikki kohdallaan 25 freimiä. Sekunnissa ei oteta mitään pilvipalvelun tallennuksia eikä mitään automaattisia highlightteja, eli se automaattisesti kerää tuosta videolta semmoisia, onko se joku tekoäly, mikä sen kahtoo sitten, että se ottaa semmoisia highlight-kohtia siitä, niin olen jättänyt ne pois, kun ei niitä tule käytettyä mihinkään. Siitä vaan eksportteina, niin no nyt se meni se nimi väärin. Mutta. Siitä se alkoi renderöimään tuota ja tuossa on aika, mitä se suunnilleen kestää. Katsotaan mä kohta lisää. No niin, se alkaa pikkuhiljaa sitä valmistautumaan tuon renderöintiin. Kerkeä vielä yhden tuota Coca-Colaa herpy ottaa tuossa. Tarjouksessa oli meidän Iikassa päkki. Eli tässä mennään ihan niinkö, miten ladataan YouTubeen asti tämä ja tehdään se kansikuva, niin minä teen sillä niinkö pääpiirteittäin nyt tämän homman. Ja edelleenkin jäänyt sanomatta, että tuossa välillä, niin muistakaa, tämä ei ole sitten mikään oikea tapa. Tämä on minun tapa. Eli nyt se on niinku valmis tämä hommeliini. No niin, pantipa tuota uusi nauhoitus päälle. Eli nyt mennään YouTubeen. Niin minä olen laittanut aina ensin lattautumaan tämän. Tämä nyt ei kestä pitkään. Tämä oli niin lyhyt tämä esimerkkivideoni. Ja en tietenkään julkaise tätä videoa, minkä minä nyt tänne lattaan, mutta siis tämä esittelin video, miten tämä editoin, ja niin tämähän minä tietenkin lattaa sinne, mutta tuolta mennään sitten kameran kuvaan, on lataa tiedosto, tulee ikkuna auki, tuu, valitse tiedosto, nyt se pitäisi olla siellä ladatussa tiedostossa, se on täällä, se tuli nyt ykkösellä, kun se tuossa allallakin tuu, vähän isompi koko on ollut sillä mikähän se video nyt oli kattu. No kuitenkin se tuossa on kuitenkin se video, niin se avata. Otetaan tuon nimi tuosta pois, pannaan editointi testi, pannaan otsikoksi. Ja sittenhän se
kuvauskenttä, niin tähän pystyt tähän kuvauskenttään kirjoittamaan tietenkin vaikka nyt. Mutta niin kuin olette huomannut, mulla jo kaikissa on sama teksti, niin minä pystyn käyttämään tuota vanhoja. Eli mitään muuta kuin nimen napsautan tätä pois, niin vanhasta videosta otan kaiken muun tuon. Käytä uudelleen, niin tulee kaikki tänne. Ja sehän lattaa nyt koko ajan. Eli se näkyy täällä alhaalla, kuin pitkään kestää tämän videon niin kuin, pakkaaminen YouTubella, että se pystyy sitä... Tämä ei niin kuin vielä ole valmis, se vielä sen jälkeen tarkistaa tekijäoikeudet sun muuten näkyy täällä sitten. Mutta ne ei ole vielä, kun minä en ole merkannut tänne kaupallistamisia. Eli tämä on se, millä aletaan rahaa tekemään sitten. Minä en, tähän pystyy laittamaan myös itse näitä mainoskatkoja. Pystyt vaikka lataamaan näitä minuutin välein tänne. Minä joskus silloin alakuun tein, mutta tuota, se nyt, kun antaa ladata rauhassa sen videon loppuun, niin se, anna tunnin pari olla tuossa, niin se automaattisesti hakkee ne, käyt kahtomassa sitten täältä, niin niitä saattaa olla, että niitä on 3 minuutin välein, sitten saattaa olla pitkä väli, että ei ole mitään, taas on mainoksia, ja taas on pitkä väli, että ei ole mitään, taas on mainoksia. Eli se YouTube laittaa itse ne automaattisesti semmoisiin kohtiin, että missä se ei niinkö häirihe kahtomista. Mutta nyt ei laiteta tähän niinkö mitään, että se ei... Pannaan tuo hylykkään muutokset, että se ei tehnyt mitään. Mutta se kuitenkin kaupallistaminen on päällä. Sitten mennään sopimusmainostamiseen. Niin täällä on kaikkea sitä valikoita näitä, mitä ei saa olla videoissa, niin pitää sitten... Tuossa järkyttävää sisältöä, lievästi tai kohtalaisesti järkyttävää sisältö, kiroilua, kaikkea muuta. Mutta mulla on kyllä mennyt läpi aina, että ei mitään edellä mainitusta. Niin lähetä luokitukset. Näet, et pysty enää sitten muuttamaan tämän jälkeen. Tämä menee niin kuin harmaaksi koko sivu. Niin se nyt lattailee niitä. Ja odotellaan tässä näitä tarkistuksia, eli mainostettavuus. Niin se tuli nyt vihreälle ruksille tämä, kun minä panin tuo, että ei mitään edellä mainittua, niin se tuli tämä vihreä ruksi tänne. Siitä se vissiin tulee tämä minun mielestä. Niin se nyt tekijäoikeuksia tarkistaa siellä 10 minuuttia jäljellä. Eli se kahtoo, minä en tiedä tarkistaako, jos minä kuvia, otan kuvakaappauksia tai ottaa video, pitempiä videoklippejä se vissiin tunnistaa. Eli esimerkiksi jos minä olen jonnekin videoihin on laittanut jotain videopätkiä. Omalla puhelimella on screenshot tuolla näytön tallenteella ottanut ja sitten siirtänyt tietokoneelle. Niin. Mutta ne on just semmoisen 2-3 sekunnin, niin ne ei haittaa mitään, mutta jos on minuutin vaikka, niin minä luulen, että varmaan puuttuvat semmoiseen. Mikä on otettu jostain Ylen tai Maikkarin jostain ohjelmasta joku pätkä. Niin varmaan puuttuvat semmoisen, mutta tuommoiset 2-3 sekunnin pikkupätkät, niin ei varmaan haittaa mitään. Ja sitten musiikkihan se on, minkä se tarkistaa hyvinkin tarkasti. Niin. Eli jos siellä on jotain semmoista tekijänoikeusalaista musiikkia, niin se tulee sitten korjauskehotus siihen, että poistetaanko se pätkä. No nyt sitä ei tuu, kun mulla on tuota... vapaata musiikkia tuolla, eli saan käyttää sitä tässä, niin sitä ei tuu nyt tähän. Niin nyt kun se sitä lattailee, tarkistaa niitä tekijäoikeuksia, niin minä olen mennyt sitten tällä välin, on tehnyt aina sen kansikuvan siihen. Minä olen tehnyt tällä tota... Ei posteta tuolta, oikeastaanpa uusi ikkuna, eli hiiren tuolla rullalla painaa, tai sitten hiiren oikeata nappia, niin sehän... No kaikkihan osaa tietokonetta käyttää. Kotikanva, niin täällä on valmiina mulla näitä, mitä minä olen kirjautunut tällä sisään, niin mulla on täällä valmiina näitä vanhoja, ihan ikuisia näitä YouTube-pikkukuvia. Ja se mulla on tässä valmiina, en tiedä miten se tulee sitten muualta, mutta minä luulen, että täältä varmaan hae omaa kanvaa tai jotain, niin tuleekohan täältä, jos YouTube kirjoittaa. Eikö tuo pikkukuva? Tulee tuossa. Eli 1280 x 720 pikseliä.
Niin tähän tuli sitten luo tyhjä YouTube-pikkukuva. Niin se alkoi, että minä en tiedä, miksi tämä aukaisi niin uuteen ikkunaan aina tämä. Ja tässä on nyt se, mihin aletaan luomaan sitä kuvaa. Eli kun sinä sellaat, oikeastaanpa YouTube. Eli tuo pikkukuvahan on tuota... Tämä, mikä näkyy tässä. Eli nämä kaikki nämä kuvat, mitkä näkyy videon päälle, niin tämä on se pikkukuva, mitä nyt ollaan tekemässä. Mennään lataukset. Lataa tiedostoja. Se on tuolla, tai sitten tuolla. Pystyt täältä ottamaan, mutta nytkö se kerkesi ladata jo, eli renderöijä sen video, ennen kuin alettiin tätä tekemään, niin se hyppää sitten tänne ladattuihin tiedostoihin tämä thumbnail. Eli se tulee ne, tämä, mistä minä nyt työkalupakistahan minä otin sen kuvan. No elää ison, äskettäin se isontis. Otan tämä uusiksi. Noin se itsestään imaa sen siinä. Niin tämä sitten pystyy, tätä en ole ostanut, tämä on niin ihan maksuttomalla, teen tätä. Siitä klikataan teksti, tähän tulee muutamia. Tuolla on tuo kruunun kuva, niin pitää olla ostettuna tämä palvelu, niitä ei pysty käyttämään. Tuossa on se minun vakio. Tuosta puraan ryhmittelyn. Näitä pystyt nyt erillään käyttämään näitä tekstejä. Niin. Pannaan tähän niitä. Honttasa, siinähän on fontti on vähän liian isolla, pannaan kuin 80 siihen. Noin. Näitä pystyt sitten siirtelemään ja tuolla on sitten valikkoja, mitä pystyt läpinäkyvyyttä noille teksteille laittamaan. Tai sitten, missä nyt on tää, minne se reunushomma hävisi. Onko se tuon takana? Tänne pystyt sitten laittamaan kaikkea näitä, mitä itse haluaa, ja sitten tietenkin fonttia pystyy muuttamaan, minkälaiseksi vai, ja minä en niin hirveästi hivistele. Tähän pystyt lisäämään, missä ne on ne kuvat nyt. Tuossa suunnittelu. Lataa tiedosta. Niin täältä pannaan se samallaan niin se, minkä minä panin siihen edelliseen videoon. Eli nämä minä olen tehnyt itse puhelimella kaikki nämä. No se oli tuolla valmiina mulla. Näitä vaan vetelee tänne. Nyt se vettää kokonaan sen, eli tämä on nyt niin pääkuvana tuossa, mutta kun vettää tänne keskemmälle, niin se pysyy tuommoisen. Niin tämä pystyt laittamaan tuohon ja pannaan tuosta tuo saippiliivi siihen, että kun piru kun vettä sattaa taas, muutetaan vähän kokkoa siihen. Se on valaamis. En ala sen kummemmin näitä hivistelemään nyt, mutta jokainen saapi, joka tekee, niin testata tuolta sitten oman maan mukaan. Tämä oli mulle, että miten minä saan tämän, siis ihan alussa, minähän alusta asti tätä käyttänyt, niin alussa minä en löytänyt, että miten nämä ladataan nämä kuvat. Tämä on vähän vaikea. Tämä on vaikea, mutta vähän monen mutkan takana. Tämä on jakaminen. Täällä on sitten lataa. Tulee taas lataa nappi. Eli täällä on nyt PNG. Se pitää olla PNG-muodossa, kun se tehdään tämä pikku. Taas painetaan lata, niin se taas lattaa sitä vähän aikaa, tuossa näkyy palakki. Nyt se on valmis. Ja katsotaan minne se lattaa, niin minä opaan tuonne thumbnailiin sen, missä on kaikki muutkin. Se on nyt siellä tallennettu. No nyt mennään takaisin tänne YouTubeen sitten, missä se lattaa tätä videoa, niin mennään sitten tänne tietoihin. Lataa tiedosto. Ja täältä, missä se oli meillä se. Tuossahan se lukee tuohon. Niin se tulee tuonne sitten se
kuva näkyy, eli se tuommoisena nyt tulee niin YouTuben kun aukaset ja se näkyy sillä videolistassa, niin tuo minun video, niin se näkyy nyt tuo kuva siellä. No siinä on nytkö se 4K, tämähän kestää kun se 4K on muuttaa tämän videon, eli sehän on SD:nä ensin tehty, sitten se muuttaa sen HD:hen täällä ja sitten vielä 4K-videoksi. Niin se kestää tosiaan 55 minuuttia on vielä kesto, että se sen lattaa. Niin ei aleta siihen sitä oottelemaan nyt. Ja sitten tulee tämä, mistä näitä julkaistaan sitten. Niin tästä pystyt jakamaan sitten, en tiedä mistä se jakkaa tämän. Voit kutsua muuta, katsoin yksi video lisäämään heidän sähköpostiosoitteen, eli sähköpostiin se lähettää sitten tämän linkin, niin ne sähköpostilla pystyn lähettämään muille tämän videon, niin ne näkee sen YouTubesta, mutta kukaan muu ei sitä näe. Ja piilotettu on niin se oletus, eli tämä ei näe nyt niin missään. Muualla tietenkään kuin täällä minun henkilökohtaisella YouTube-tilin. Ja sitten tämä on se vain jäsenille, eli jos mulla olisi se maksullinen, eli kuukausimaksua vastaan, niin minä voisin panna tämän niin aina videon, niin jotka on maksanut mulle kuukausimaksua, niin näkee muutamaa päivää viikkoa aikaisemmin jo videon kuin muut, jotka ei ole maksanut. Ja sitten julkinen, eli tuo julkisen ja sitten kun julkaisen, niin se menee suoraan kaikkien nähtäville tuo julkinen. Ja sitten tämä näyteesitys saman tien on se, kun näkyy monesti YouTubessa, että ensi esitys lukee sinne videon yhteydessä, niin tämä nappi, tuolla napilla laitetaan se päälle. Ja sitten reissussa, kun on ollut esimerkiksi, kun Varsovassa olin, niin, ja sitten teinkö minä Riikassa, kun olin, niin Riikan kanssa taisin tehdä kaksi videoa, mitkä pani ajastuksella sitten, niin siis yhdellä kertaa pystyt tekemään vain yhden videon. Se niin kuin huomautuksena tässä. Siitä pystyy ajastamaan sitten. Se on, minä en tiedä, miksi tämä on niin oletuksena. Tämä on aina seuraavaa vuorokautta niin tarjoa. En tiedä miksi. Eli jos tälle päivälle haluaa tämän laittaa julkiseksi, niin pitää muuttaa tuota aikaa. Ja tämä on sitten, en muista miten se menee mulla. Jos minä kuuelta laitan, niin näkyyköhän se 7 vai 8, mitä se näkyy Suomessa sitten. Jomminkummin, mutta täältä pystyy niin kuin ajastamaan sen videon. Elikkä tämä on justiinsa se, että kun jossain videossa lukee se tulossa siellä alanurkassa, niin tämä on justiinsa, että se on ajastettu se video. Elikkä se näkyy johonkin tiettyyn aikaan. Ja sinnekin pystyt laittamaan sitten tämän näytä ensi esityksen. Ja sitten kun ne on tehty ne valinnat, eli miten haluat sen julkaista, niin painat vain julkaise. Niin jos minä painan nytten kun se on julkinen tuossa, ja kun minä painan julkaise, niin se varoittaa sitten ja eipä varoittanut, koska se ei ole muodostanut sen. Joo, se meni tän. Pannaanpa piilaus, ettei kukka hämmen. Joo, kun se katsoi jo lataasi. Joo, se silloin, kun se ST-tiedostona lataa sitä siellä, niin se silloin sanoo, että ei ole niinku vielä tarkistuksia tehty, että tuu myöhemmin tarkistamaan uudelleen, että onko tekijäoikeudet hyväksytty. Mutta se ilmeisesti hyväksyneet tekijäoikeudet, kun se antoi sen ladata tuonne nettiin. Mutta tälleen niin se pannaan niin YouTubeen asti. Eli editoijaan, rendereijään, tehdään pikkukuvat. Ja syötetään tänne YouTubeen sitten se. Sanavalinnat on sitten, niin ei ole mitään tosiaankaan ammattia. Internetti ATK-ihmisen sanoja, mitä minä tässä käytän, mutta
Tuota. Toivottavasti tämä nyt jollekin vähän niin kuin varaa se, että minkälaista tämä on tämä YouTubettaminen, niin minä nyt alan tämän esittelyvideon niin editoimaan tälleen, miten minä olen tämän niin kuin nyt tässä näyttänyt. Ja laitan sen sitten YouTubeen ja tämä tulee sitten, nyt on perjantai-ilta, niin minä laitan viikonlopulle tämä jollekin päivälle näkymään tämä editointivideo. Yritän saada tästä, joten nyt tuntuu itsestä, että tuli vähän semmoinen sekaava tästä hommasta, mutta minä yritän tuossa editoijassa niin vähän tosiaan saada tämän, tai toivottavasti sain editoijassa tämän, niin semmoiseksi, että pysyisi vähänkään kärryillä. Tässä on varmaan toista tuntia tätä materiaalia, niin minä yritän tästä kehitellä jonkunlaisen. Ei muuta kuin hyviä editointihetkiä, kuka hurja lähtee tälle bisnesalalle, niin lykkätille.